No niin, kiitoksia Mauno. Ja tosiaan Mauno aloitti positiivisesti ja sanoi, että sote-uudistus on mahdollinen. Minulle on annettu otsikko, että sote-uudistus on mahdollisuus. Suomen kieli on rikasta ja tietysti täällä on vähän erilaiset merkitykset, mutta aloitetaan tosiaan sillä mahdollisella. Tässä on mun esityksen sisältöä. Pikkusen kerron tästä meidän hankkeesta ja sitten meidän kuntakierroksesta siitä, mitä keskisuomalaiset kuntalaiset ja ammattilaiset tästä asiasta ajattelee. Ja sitten käydään vähän läpi, mitä ne kipukohdat täällä Keski-Suomessa tässä asiassa oikein on. Ja sitten ratkaisuehdotuksia ja sitten ihan vielä lopuksi muutama sana tästä asiasta. Ja tosiaan tämä meidän Keski-Suomen sote-hanke, joka täällä on muutaman kerran jo tullut esillekin joissakin puheenvuoroissa. Tämähän on näitä kastehankkeita ja virallisesti tämä alkoi jo reilu vuosi sitten, mutta oikeastaan vasta viime syksystä lähtien ollaan sitten täydellä toimella oltu työskentelemässä ja tämä jatkuu sitten ensi vuoden lokakuun loppuun. Ja tässä on mukana kaikki Keski-Suomen sairaanhoitopiirin 21 kuntaa ja tätä hallinnoi Jyväskylän kaupunki. Tämä kokonaisrahoitus on 1,3 miljoonaa. Ja teille, jotka ette ole keskisuomalaisia, niin vielä laitoin tuohon sen, että tällä alueella on noin 250 000 asukasta ja jyväskyläläisiä tästä joukosta on yli puolet, että meillä on sellainen rakenne täällä. Ja tämänhetkinen sote-rakenne täällä Keski-Suomessa niin on suhteellisen kirjava ja meillä on täällä tosiaan 21 kuntaa, joka tämän paras lainsäädännön myötä on asemoitunut sitten sillä tavalla, että meillä on hyvin, hyvin erilaisia malleja. Meillä on yhteistoiminta-alueita, perusturvaliikelaitosta. Meillä on yksi kaupunki, Äänekoski, joka on sellainen, että siellä on pelkästään yhden kunnan mittakaavassa sitten organisoitu sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja pohjoisessa Keski-Suomessa tämä sote-integraatio on aika pitkälle toteutunut, mutta sitten tässä Keski-Suomen alueella meillä on tämmöinen JYTE-alue, jossa Jyväskylän kaupunki on isäntäkunta ja siellä on sitten perusterveydenhuolto organisoitu yhteisesti Muuramen, Uuraisen ja Hankasalmen alueella ja sitten meillä on Jyväskylän seututerveyskeskuksen alue, jossa sitten sairaanhoitopiirin liikelaitoksen alla on perusterveydenhuolto ja sitten kunnat hoitavat sosiaalihuollon. Ja sittenhän meillä on tämä yhteinen sairaanhoitopiiri. Ja sellainen erikoisuuskin tässä vielä on, että Keski-Suomen maakuntaahan kuuluu Jämsä ja Kuhmoinen ja he ovat sitten tuolla Pirkanmaan sairaanhoitopiirissä, mutta sosiaalihuollon erityispalvelujen osalta he sitten vielä tukeutuu Keski-Suomeen, että tämä on tässä mukana. Keski-Suomihan on maakuntana sellainen hyvin, hyvin yhtenäinen. Täällä on yksi maakunta, yksi sairaanhoitopiiri. Meillä on yliopisto ja ammattikorkeakoulu, jotka toimii hyvässä yhteistyössä tässä alueella ja on iät ja ajat tehty hyvää yhteistyötä. Tämän hankkeen tavoite on hyvin, hyvin yksinkertainen. Meillä on tavoitteena rakentaa tänne maakuntaan asukas- ja asiakaslähtöinen tuotantorakenne ja toimintamalli, jolla turvataan maakunnan asukkaiden sosiaali- ja terveyspalvelut. Ja tämä on sitten jaettu neljään alatavoitteeseen. Tässä on tavoitteena vahvistaa sosiaali- ja terveydenhuollon peruspalveluita ja sitä tehdään sitten palvelutuotantojärjestelmää uudelleen organisoimalla. Tehdään tämmöistä laajaa palveluintegraatiota semmoisena asiakaslähtöisinä palvelukokonaisuuksina. Ja toiseksi sitten meillä on tämä lähipalveluiden vahvistaminen ja niiden toimivuuden varmistaminen. Niin kuin moni on varmaan kuullut, meillä on tämä uusi sairaalahanke tässä rinnalla, jossa sitten näitä erikoissairaanhoidon palveluja uudelleen organisoidaan. Ja tässä puhutaan sitten näistä erityisesti perus- ja lähipalveluista. Ja sitten meillä on tämä johtamisosaaminen. Tietysti kaikki tiedätte, että tämä on uusi tai suuri asia, tämä sote-uudistus, niin siinä tietysti tarvitaan uutta parempaa johtamista. Ja sitten neljäntenä asiana on tämä tutkimuskoulutuskehittämisrakenteen tekeminen ja sitä tietysti tarvitaan tämän
alan kehittämiseksi ja laadun turvaamiseksi. No, tässä on sitten tämä hanke yhdellä dialla, mitä kaikkea tässä on yhtä aikaa meneillään näissä palvelumalleissa, johtamisessa, osaamisen parantamisessa, tutkimuksessa, koulutuksessa, kehittämisessä. Mä en käy näitä kaikkia missään tapauksessa läpi. Mä tässä nostan joitakin tiettyjä asioita vaan, mitkä on nyt tässä tällä hetkellä ehkä sellaisia keskeisiä asioita, kun katsotaan tätä sote-uudistuksen tilannetta. Ja tässä on menossa monia prosesseja yhtä aikaa, ja tämä koko malli täällä syntyy nyt vuorovaikutuksessa tämän hankkeen eri osioiden kesken. Ja vielä sen verran haluan esitellä, en suinkaan ole yksin tekemässä tätä hanketta. Tätä tehdään koko maakunnan väen kesken. Meillä oli tässä juuri kolmisen viikkoa sitten iso seminaari muun muassa tuolla Peurun kanssa, ja siellä oli 400 ihmistä tätä asiaa tekemässä. Meillä oli siellä oikein semmoinen mukava ja hyvä henki, istuttiin työpajoissa ja tehtiin eri asioita siellä yhdessä. Mutta tässä hankkeessa työskentelee, kun katsotaan tuolta vasemmalta lähtien, niin siellä on Riitta Pylvänen punaisessa villatakissa, joka vastaa meillä tästä lähipalvelupuolesta. Sitten hänen vieressään seisoo Minna Moort, joka on meidän hankesihteeri. Ja sitten siellä keskellä takana on Päivi Koikkalainen, joka vastaa meillä tästä sote-integraatioasioista. Hänen vieressään on Tuija Koivisto, joka vetää tätä vanhustyön prosessia, ja sitten siellä takana oikealla on Petri Oinonen, joka vastaa sitten tästä lasten ja perheiden prosessista, ja sitten tässä edessä minun vieressä istuu Anu Piil, joka vastaa sitten palveluohjauksen eteenpäin viemisestä, ja sen lisäksi tietysti tässä on paljon sellaista asiaa, joka sitten ostetaan ulkopuolelta. Meillä on muun muassa juuri varmistunut monialaisen kuntoutuksen raportti, josta sitten lähdetään viemään eteenpäin asioita, ja tähän tutkimukseen, koulutukseen ja kehittämiseen myöskin haetaan koordinaatiota ulkopuolelta. Mutta sellainen tärkeä asia tässä juuri on ollut tämä alkuvuoden kuntakierros Keski-Suomessa, ja meillä oli tässä 48 tilaisuutta, käytiin kaikissa kunnissa ja tavattiin kuntalaisia ja ammattilaisia ja käytiin keskustelua lähipalveluista ja sote-palveluista ja niiden tilasta. Ja me puhuttiin paljon siitä, mitä on asukas- ja asiakaslähtöisyys. Puhuttiin ja koottiin kuntien nykyisiä hyviä käytäntöjä, millä tavalla sosiaali- ja terveyspalvelut nyt täällä on järjestetty. Ja myöskin koottiin sitä, minkälaisia tuntemuksia maakunnan asukkailla ja henkilöstöllä on tästä sote-uudistuksesta. Eli tällaista kokemustietoa. Ja meillä oli tosiaan näissä kuntalaisilloissa noin 650 henkeä paikalla. Siellä oli tavallisia kuntalaisia, ja sitten myöskin oli jonkun verran sitten kunnallispäättäjiä, ja sieltä saatiin sitten noin puolelta myöskin kirjalliset palautteet näistä asioista. Ja se oli semmoista, ja sitten semmoista vapaamuotoista palautetta, ja tehtiin niistä ihan tarkat muistiinpanot, että ihmisten kommentit on kyllä meillä tallella. Nämä osallistujat oli hyvin pitkälle tämmöisiä hyvin niin kuin toimintakykyisiä ja varmaan niin kuin osin hyvin aktiivisia eläkeläisiä. Toki siellä oli myöskin sitten nuorempaakin väkeä, mutta se ikärakenne oli selvästi niin kuin vanhempaa väkeä. Ja meillä on nyt juuri meneillään järjestökyselyt järjestöille ja järjestöjen sitten jäsenille ja asiakkaille, ja sieltä me saadaan sitten tietysti vähän erilaista tietoa. No, se kuntakierroksen anti oli sen tyyppistä, että niin kuin usein tällaisissa tilanteissa on, että kun tiedetään, että on tulossa muutoksia, niin yhtäkkiä ne kun nykyiset palvelut rupeaa tuntumaankin kauhean hyviltä. Ja monet oli hyvinkin tyytyväisiä omiin palveluihinsa, ja niiden pelättiin heikkenevän. Toki oli sitten sellaisiakin kuntia, joissa, tai kunnan osia esimerkiksi täällä Jyväskylässä, että jossa oltiin hyvinkin tyytymättömiä palveluihin. Mutta se yleinen mieliala oli sellainen, että aika tyytyväisiä oltiin, ja juuri tästä osanottajan joukosta johtuen niin nämä terveyspalvelut nousi hyvin vahvasti esille.
Mutta sitten liikenneyhteydet, mehän tiedetään, että tiestö on täällä aika huonossa kunnossa ja julkista liikennettä oikeastaan paljon olekaan. Ja samoin tämä tietoliikenteen toimiminen tai toimimattomuus, se on myöskin monessa kunnassa täällä aika pulmallinen. Ja kun me mietitään uusia palvelumuotoja, niin tämähän on ihan A ja O, että saataisiin se toimimaan. Samoin poliisin palvelut nousi esille, apteekki, se pitäisi olla siellä omassa kunnassa. Koulut, päivähoito, nämä on tavattoman tärkeitä. Se, miten kaupat toimii, pankit, liikuntapalvelut, lapsiperheiden ja vanhusten kotipalvelu. Ja tämä turvallisuutta tuovien palvelujen merkitys korostui varsinkin sitä, että mitä kauemmas, mitä pienempään kuntiin mentiin. Tuntui siltä, että tämä lääkäri, ambulanssi, poliisi, kolminaisuus on ihan tavattoman tärkeä. Ja se, että mitä tälle asialle voidaan tehdä, niin se on sellainen iso tärkeä kysymys. Ja sitten toisaalta tämä, että mitä tämä on, että nämä kuntalaiset niin taksikyydit erikoissairaanhoitoon versus sitten tämä, että erikoissairaanhoidon, pitäisikö sen oikeastaan jalkautua sinne kuntiin, mitä tälle asialle voidaan tehdä. Ja sitten tämä, että valtionhallinnon palveluthan on kadonnut kaikkialta muualta melkein paitsi Jyväskylästä, että se oli sellainen iso asia. Ja se, että täällähän on toiminut sellainen poliisin lupapalveluauto, johon ollaan oltu kovin tyytyväisiä täällä maakunnassa, mutta sehän on nyt pitkälti poistunut ja se on säästöt syistä lakkautettu ja tämähän on meille aikamoinen sellainen ikävä asia tässä hankkeessa, kun meillä on ollut ajatuksia, että tosiaan tällaisia liikkuvia palveluita voitais viedä kuntiin, mutta tämä on kuntalaisille sellainen ajatus, että no tämähän on just sama kuin se poliisin lupapalveluauto, että ensin se tuodaan ja sitä opitaan käyttämään ja se todetaan, että se on oikein hyvä ja se saman tien sitten lakkautetaan. Tämähän on juuri sitä kauheata, että sitä luottamuksen rapauttamista, että näin ei missään tapauksessa pitäisi tehdä. Ja tämä on ollut meille todella ikävä viesti ja tämä on poliisihallinnolta ollut todella kurja juttu. No, järjestöjen rooli on todella tärkeä ja järjestöt ovat aivan kullan arvoisia siinä yksinäisyyden ehkäisyssä ja turvattomuuden ehkäisyssä, että ilman järjestöjähän täällä ei niin kuin mitenkään enää pärjättäisi ja se, että millä tavalla järjestöjä tuetaan ja järjestöt otetaan mukaan tähän asiaan, niin sehän on aivan niin kuin tuhannen taalan kysymys ja siihen pitää jatkossa entistä enemmän panostaa. Ja sitten se, että tässä maakunnassa kuntalaiset on epätasa-arvoisessa asemassa palvelujen saatavuuden suhteen. Hyvin eri lailla päästään lääkäriin, hyvin eri lailla perheet saa kotipalvelua tässä maakunnassa ja sehän herättää tietenkin paljon keskustelua, että miksi on näin ja tähän pitää ehdottomasti saada korjausta. Ja tämä sitten, että tämä julkisten palvelujen säilyminen kunnassa, sehän tukee kunnan muuta elinkeinopolitiikkaa ja asumista siellä kunnassa. Tämä on ihan selvä, että jos ne palvelut viedään, julkiset palvelut kauemmaksi, niin sitten yksityisiäkin palveluita haetaan muualta. Eli tämä tuli ihan selvästi esille sitten muilta yrittäjiltä siellä kuntalaisilloissa. No, mitä ne kipukohdat sitten oikein on? Ne on tähän nyt listattu. Eli niin kuin mä äskenkin tuossa sanoin, niin nämä kuntalaisten kokema yksinäisyys ja turvattomuus ja sitten toisaalta se luottamuksen rakentaminen, tämä asia, millä me tähän päästään puuttumaan. Mehän tiedetään, että meillä ei voi olla poliisi, ambulanssi ja lääkäri joka Niemessä ja Notkossa ja Saarelmassa, vaan meidän täytyy monenlaisilla erilaisilla toimenpiteillä pystyä näitä asioita ratkaisemaan. No sitten tämä keskittämisen pelko. Meillähän on monilla se ajatus, että jos meille tulee tällainen iso sote-toimija, niin silloinhan kaikki palvelut keskitetään Jyväskylään. Ja tämä asiahan ei varmaankaan voi olla näin, vaan meidän täytyisi tietenkin suunnata sitä resursseja tänne lähi- ja peruspalveluihin ja sillä tavalla pystyä turvaamaan niitä jatkossa.
Ja tietysti tämä meidän ajatus tässä hankkeessa ja pitkälle siinä edellisessä lakiluonnoksessakin on se, että näitä lähipalveluja pitää pystyä turvaamaan. Mutta mitä se sitten ihan oikeasti on? Se meidän pitää pystyä konkreettisesti sitten sanomaan. Ja tämä seuraava tietysti liittyy tähän, että se keskittäminen tuo mieleen sen, että nehän on sitten sellaisia kasvottomia standardipalveluita, jota tuodaan sitten tämmöisestä suuresta organisaatiosta. Ja toisaalta meillä on sitten ne tutut turvalliset ihmiset, jotka tuntee paikalliset olot, paikalliset ihmiset, miten me pystytään tämä säilyttämään. Ja sitten tosiaan se, että annetaanko me niiden palveluiden karata jonnekin kauas, vai ryhdytäänkö me tosiaan kokoamaan palveluita esimerkiksi hyvinvointiasemille ja edistetäänkö me samalla sitä resurssien tehokkaampaa käyttöä vai pidetäänkö me niin kuin tiukasti kiinni siitä, että meillä on tämä terveysasema täällä ja meillä on se sosiaalitoimisto siellä kunnan talolla ja meillä on se vanhusten palvelukeskus siellä tietyssä paikassa vai miten me lähdetään näitä asioita vähän uudella tavalla ajattelemaan. Tässä vaaditaan niin kuin monia uusia ajatuksia. Ja tosiaan sitten se, että hyödynnetäänkö me tätä järjestöjen ja yritysten toimintaa ja osaamista, vai koetaanko ne vaan niin kuin menoeräksi, niin kuin monessa paikassa ehkä vähän ajatellaan, että siitä on vaivaa ja pulmaa, että jossakin jo sanottiin, että meillä on niin hirveästi vapaaehtoisia, että miten me tiedämme, mitä me niiden kanssa tehdään, joka kuulostaa vähän erikoiselta, tai että onko meillä varaa avustuksiin järjestöille, vai onko se investointi itse asiassa. Tätä täytyy paljon miettiä. Ja sitten se tosiaan, että jotkut kunnat pystyy tarjoamaan hyvinvointituvan järjestöille ja kansalaisten vapaalle toiminnalle, jopa hyvinvointikoordinaattorin, ja jossain toisessa kunnassa peritään maksu jokaisesta tilasta. Ja sitten ihan tällaisia yksinkertaisia kysymyksiä, miksei kuntalaiset saa yhteyttä palveluihin, ja tuli vastaan sitäkin, että miksi käännytetään kuntalaisia pois palveluista. Eivätkä nämä kuntalaiset, jotka näissä kuntalaisilloissa oli, niin olleet tosiaan niitä kaikkein kurjimpia kuntalaisia, vaan ihan kunnon kansalaisia. Mutta tällaista vastausta sieltä tuli, että en saanut palveluja. Sanottiin, että nyt sä oot väärään aikaan väärässä paikassa. No sitten näitä ratkaisuehdotuksia. Eli se, miten tämä hahmottuu, niin on kaksi tällaista isoa teemaa. Meillä on toisaalta tämä, kun me puhutaan näiden ammattilaisten kanssa ja me puhutaan kuntalaisten kanssa, niin me tunnistetaan tämmöinen paikallisen autonomian tarve. Et meillä on nämä paikalliset hyvät käytännöt, meillä on se, että me tunnetaan asiakkaat ja asiakkailla on monta kertaa hyvä osallisuus jo siellä. Meillä on nämä omaiset, naapurustot, järjestöt, yritykset ja meillä on siellä jo semmoinen aika hyvä pysyvä henkilöstö, joskin ikääntyvä. Ja meillä on ennaltaehkäisevät ja perus- ja lähipalvelut siellä. Mutta sitten meillä on toisaalta tämä maakunnallisen yhtenäisyyden tarve. Eli erityisesti me tarvittaisiin yhteen toimivia tietojärjestelmiä ja teknologian kehittämistä. Siinä meillä on valtava tarve ja me tarvitaan siihen juuri niitä leveitä hartioita. Ja sitten meillä tarvittaisiin näitä osaamisen tukirakenteita. Me tarvitaan konsultaatioita, liikkuvia palveluita, videoyhteyksiä ja niin edelleen. Ja me tarvitaan totta kai maakunnan yhteisiä linjauksia ja strategioita. Me tarvitaan yhteisiä maakunnallisia prosesseja, että asiakkaiden palvelut ei katkeile, eikä tarvitse aina uudestaan kertoa asioita uudelle ammattilaiselle. Ja me tarvitaan erityispalveluja ja erityisosaamista. Eli nämä kaksi eri blokkia. Ja se, että miten me kyetään Keski-Suomessa hallitsemaan näitä kahta asiaa yhtä aikaa. Tämä on sellainen asia, että tässä tarvittaisiin tällaista kompleksisuuden, eli tämmöistä moniäänisyyden johtamista. Ja mä otin tähän Jari Stenvallin oppeja ihan sen takia, että hän on tässä asiassa sellainen henkilö, joka ehkä osaisi meitä tässä opastaa. Et me ei voida viedä näitä asioita eteenpäin sillä tavalla, että no niin, nyt me perustetaan se iso maakunnallinen kuntayhtymä ja nyt me lähdetään viemään tätä asiaa ja se on niin ja niin ja niin ja meillä on selvät askeleet, vaan kyllä me tarvitaan aika paljon sellaista keskustelun johtamista ja aktivointia ja sitä pitää osata tehdä.
ja sitä pitää osata myöskin hallita ja saada eri osapuolet ihan oikeasti siihen mukaan. Ja sit me tiedetään, että siihen liittyy aika paljon ristiriitoja, että kun sitä täältä kuuntelee ihan aidosti, että me ei vaan niinku olla mukana siinä, vaan me yritetään ihan oikeasti kuulla, että mitä ihmiset sanoo ja minkälaisia näkemyksiä ja kokemuksia ihmisillä on, niin sieltä tulee ihan selvästi hyvinkin ristiriitaisia näkemyksiä ja kokemuksia. Ja millä tavalla sitten me otetaan näitä näkemyksiä ja kokemuksia huomioon, niin tämä on äärimmäisen vaativa tehtävä. Ja se on sellainen asia, että niin kuin Jari Stenvall sanoi mulle, että tämä on niin vaikeaa asiaa, että tähän täytyy tosiaan aika vahvasti niin kuin kouluttautua ja tätä täytyy puida ja viedä eteenpäin, mutta tämä on tehtävissä. Ja tietysti tämä vaatii sitten sitä tulkintaa ja tämä vaatii johtopäätösten tekemistä ja sitä yhteenvetoa, että millä tavalla tästä kaikesta sitten syntyy se yhteinen näkemys. Mutta jos me tähän pystytään, niin me varmaan päästään eteenpäin. Ja mä ainakin itse ajattelen, että ilman näitä tämmöisiä niin kuin paikallisia, autonomisia toimintamahdollisuuksia, niin ei oikeastaan synny sitä halua ja luottamusta viedä yhdessä eteenpäin tämmöistä maakunnallista kokonaisuutta. Mutta toisaalta tämä autonominen alue, niin se edellyttää tietysti sitten näitä yhteisesti sovittuja palvelutasoja ja mittareita ja tulostavoitteita. Että sehän ei voi olla tietysti ihan niin kuin sitä, että jokainen saa tehdä mitä haluaa. Että mehän tiedetään, että meillä on sellaisia ammattilaisia, jotka on esimerkiksi kauhean kiinnostuneita joistakin diabetespotilaista tai joku on kiinnostunut vain lastensuojelusta ja sitten sitä vaan tehdään. Että totta kai pitää huolehtia siitä kokonaisuudesta. Tämä on sellainen tärkeä asia. No se sitten, mitä muita asioita tässä on, niin tämä on tämä palveluintegraatio, joka varmasti on sellainen asia, jota pitää viedä eteenpäin. Ja tällä integraatiolla mä en tarkoita sitä, että me yhdistetään sosiaalihuolto, perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoito, vaan sen tyyppistä integraatiota, joka lähtee sieltä asiakkaiden tarpeista lähtien. Et vaikka mä tiedän, että esimerkiksi meidän tietojärjestelmät hän lähtee niin kuin näistä blokeista ja se on meille yksi ongelma, että just tuossa ruokatunnilla puhuin yhden tietojärjestelmäihmisen kanssa ja puhuin näistä ongelmista, tiedon poiminnasta. Ja vaikka me juuri nyt tarvittaisiin niitä asiakkaita koskevia tietoja, niin tämä ei ole ihan helppoa. Mutta tosiaan sieltä asiakkaista, perheistä, läheisistä, sieltähän me lähdetään näitä asioita tekemään ja sitten sieltä prosesseista, mutta me totta kai tarvitaan myöskin sitä hallinnollista integraatiota ja sitten myöskin siellä järjestäjä ja valtiollisella tasolla. Mutta jos me puhutaan siitä asiakaslähtöisestä integraatiosta, niin siellähän tavoitteena on tietenkin tukea sitä asiakkaan elämää ja sitä arjessa pärjäämistä ja lisätä sitä asiakashyötyä. Ei yksittäinen suorite, ei yksittäinen palvelu tai mikään palvelukokonaisuuskaan. Ja kun me lähdetään sitten niitä asiakaslähtöisiä palvelukokonaisuuksia rakentamaan, niin me tarvitaan siellä tietoa niistä asiakkaan tarpeista, odotuksista ja mahdollisuuksista, eli sitä asiakasymmärrystä. Ja me tarvitaan sitä toiminta- ja palveluajatusten yhteensovittamista ja tietysti myöskin niitä yhteisiä strategioita. Ja me tarvitaan nyt sitten sitä asiakassegmentointia, jotta me pystytään paremmin suunnittelemaan niitä palveluita ja me pystytään paremmin kohdentamaan meidän palveluita ja saamaan sitä laatua sinne palveluihin ja saamaan kustannustehokkuutta ja vaikuttavuutta. Ja meillähän tietysti tälläkin hetkellä tätä asiaa tehdään. Meillähän on diagnoosipohjasta palvelujen jaottelua ja me asuinalueen pohjalta tai ikäryhmän pohjalta näitä palveluja tuotetaan. Mutta me varmaan tarvittaisiin nyt tässä uudessa tilanteessa uudenlaisiakin ryhmittelyperusteita. Tuolla Pirkanmaalla on tätä asiaa jo viety eteenpäin ja me ollaan ainakin ajateltu, että otetaan oppia
sieltä ja niin tässä on yksi malli pitkäaikaissairaiden palvelujen kehittämiseen ja siellä on katsottu jo vähän tarkemmin sitä, että minkä tyyppisiä erilaisia asiakkuuksia tässä voi olla ja minkälaista erilaista tukea ja palvelua he tarvitsevat. No sitten meillä on tämä palveluohjaus, jota on kovasti kehitetty. Ja me ollaan tehty paljon työtä, että me ollaan ihan tätä käsitettä viety eteenpäin sillä tavalla, että on ajateltu, että tämä palveluohjaus on sellainen käsite, jota monta kertaa sitä on laskettu, että sitä on 16 eri meidän alan lainsäädännössä. Tämä on jollakin tavalla esillä ja sitä on nyt sitten luokiteltu. Mutta se erityisen tärkeä asia on nyt tämä 10%, joka täälläkin on monissa eri puheenvuoroissa tullut esille. Eli tämä 10%, joka sitten käyttää 80% kustannuksista ja joka tarvii erityisen paljon palveluita ja tähän meilläkin nyt sitten paljon tässä keskitytään ja ollaan tästä saamassa tietoja, mutta juuri tämä väki tarvii hyvin paljon asiakasvastaavan tukea ja palveluohjausta. Ja tätä nyt sitten ollaan meillä aloitettu mallintaa ja tässä on nyt semmoinen alkukuva ja jos katsotte tätä ja teillä mietitään tätä samaa asiaa, niin toivomme, että parannatte tätä ja meillä on tosiaan tuon Lean-mallin avulla tätä nyt sitten tai Lean-oppien avulla viedään eteenpäin. No sitten ihan lopuksi tässä vielä tämmöinen erittäin ikävä kuva täältä Keski-Suomesta, että millä tavalla meidän veronmaksukyky, meidän vanhukset ja kuolleetkin tässä nyt näyttää menevän, eli tämä käppi on meillä kasvamassa ja meidän väestöennusteet on sen mallisia, että meillä jatkossa tarvittaisiin, jos me jatketaan tällä nykyisellä mallilla, niin 100 miljoonaa investointeja, 600 hoitajaa lisää, 50 miljoonaa euroa vuodessa käyttötalouteen lisää rahaa. Meillä on nyt sote-uudistus antaa meille mahdollisuuden tehdä yhteisellä työllä kuntien hyvinvointia edistävillä ratkaisulla, kolmannen sektorin toimilla ja julkisilla ja yksityisillä sosiaali- ja terveyspalveluilla nyt sitten mahdollisuuden elää parempaa elämää ja arjessa pärjäämistä, mutta se edellyttää tätä yhteistä visioa, yhteisiä arvoja, yhteisiä strategiaa ja näitä meidän väki on nyt määrittelemässä. Mut ihan kaikkein viimeiseksi lopuksi mä olen sanomassa, että tämä sote-uudistus on mahdollisuus, mutta se on myöskin välttämättömyys. Mutta se täytyy tehdä asukkaiden, asiakkaiden ja henkilöstön kanssa. Ja se pitää tehdä avoimesti, tieto ja kokemukset jakaen. Ja se pitää tehdä osaamista jatkuvasti parantaen. Ja se pitää tehdä sitkeästi yhteistä päämäärää kohti ponnistaen. Et tässä ei auta antaa periksi. Kiitos teille kaikille ja valoisaa kesää. Joo, kiitos Marja.